vuoden 1996 tulokas. Temmi-palkinnon kuittaaja on His Inferno Majesty! Miltä nyt tuntuu? Aivan ihastuttavalta. Mä oon hyvin otettu. Oliko tämä sinulle yllätys, että His Infernal Majesty menestyy näin hyvin? Oli totta kai. Mistä luulet, että tämä suosio ja nyt tämä palkintokin johtuu? Jaa, mä oon niin ihastuttava mainstreami, että kukaan ei voi vihata meitä. Niin, minä puhun nyt, sieltä tuli käsky. Mitä, sä oot yksi niistä halutuimmista vieraista tässä ohjelmassa. Koko syksyn, kun mä oon ollut täällä, niin alkusyksystä tulee sellainen, että ottakaa nyt sinne se himmi, ottakaa se His Infernal Majesty sinne. Mä silloin rupesin ihmettelemään, mikä bändi tää on. Kerro ihan lyhyesti tausta, His Infernal Majesty. No taustattu se, kasattiin tuo hommeli suurin piirtein vuosi sitten ja löytyi tuo rumpalin mukaan ja muut kaverit on vanhoja tuttuja. Ja ei siinä ollut mitään sen kummallisempi. Aloittiin treenaa ja mä aloin tekee biisejä ja niin poispäin. Siitä sitten lähti sutviintumaan ja päästiin keikalle. Tämä lähti niinku suuren yleisön tietoon aika lailla tämän Chris Isaac Wicked Game-version kerran. Mistä tämä niinku villi repäisi? Musiikkihan ei ole muuten niin hirveän Chris Isaacin tyyppistä. Miksi sä sen poimit sieltä? Se on vanha lempibiisi, se on silleen, että sitä niinku ikään kuin pääsee osaksi sitä kappaletta, kun se itse tekee. Se on niin kaunis melodia ja kaunis kappale ja herkkä biisi. Se on monet kynttiläillalliset ollaan vietetty sen kappaleen soidessa kauniiden möisten kanssa. Se on. Kauniiden? Sä sanoit monikossa. Mut se on kestävä biisi, jos se kestää monta naista. Kyllä. En ole vielä kyllästynyt siihen. Niin. Mitä sille pitää tehdä, että siitä tulee noin hyvä? Että se niinku sopii teille? Mitä sä teit sille? Ei, se mitä laittiin kitarasta säräpedaalit päälle ja siinä se oli. Ei sillä mitään sen ihmeempää. Se alkoi toimia heti. Se oli vanha idis, mikä sitten pystyttiin toimimaan. Ei sillä mitään sen suurempaa ongelmaa. Se oli heti ikään kuin siinä. No kun ajattelee teitä nyt, nuori bändi ja EP tuli mulle käteen, onko siitä nyt kuukausi edes, niin te olette hirveän niin kuin suosittuja nyt jo. Harva bändi pääsee niin kuin vaan EP:llä näin isoksi. Mistä sä itse luulet, että se johtuu? Hyviä kappaleita ja EP:llähän onnistui soundit helvetin hyvin ja helposti lähestyttävää materiaalia just sen Wicked Gamen takia, koska se on niin helppo päästä sisään johonkin uuteen juttuun tutun vanhan kipaleen kautta. Sehän se juttu on sen ja se mitään se ihmeempää. No mä oon kuullut nyt, täällä on pyörinyt vähän tällaisia saksalaisia heboja tässä meidän maassa viime aikoina. Kyllä. Ne oli käynyt tsiikas teitäkin ja kuullut sellainen niinku huhu, että ne oli sanonut, että mitä nämä pojat tässä luolassa tekee, että ottakaa nyt nää ja lähettäkää ne maailmalle. Onko tää tulevaisuutta nyt kanssa? En mä osaa tuosta sanoa yhtään, mitä se näkee sitten jatkossa. Toivon mukaan, siis tuohan se on tänne jäädä englanninkielisiä kappaleita laulamaan. Joo, täällä on niin vähän ihmisiä. Niin. Mitä, koska se pitkä soitto tulee? Se on varmasti nyt jo aika lailla. Ensi vuoden puolella meillä on lähdetty vielä äänittää sitä, että nyt on vielä niin kuin ikään kuin tämä esituotantovaihe menossa. Ja se pitää kuitenkin tehdä hyvin ja rauhallisesti, että kaikki menee. Se on tärkeä juttu itsellä, niin se pakko onnistuu. Että mieluummin hiljaa hyvä tulee. Siinä on vaan Wicked Game. Tällaisena niin kuin coverina. Tuleeko se siihen kanssa? Tai ei varmaan. Se on vaan oma. Siihen tulee pari coveria, mitä luultavimmin, mutta ei Wicked Gamea. Haluatko paljastaa, mitä sä yksin? En vielä, koska mikään ei ole vielä varmaa. Me ollaan soitetaan tavasti ja uutena vuotena semmoinen coveri, että me soitetaan pelkkiä 80-luvun poppiklassikkoja, että se on niin kuin Him Plays Pop tai jotain. Mä vähän sivutin, anteeksi, sitä kysymystä, että miksi te olette niin suosittua sun oman mielestä? Eikö mä kertonut jo?
Se oli se edellinen haastattelu, mikä me tehtiin siellä teatrossa. Sä saat En mä tiedä, mä oon niin ihastuttava mainstreamia vieläkin. Kai se on siitäkin tai jostain. Saanko me tehdä? Mä oon koko päivän tätä odottanut. Sulla on tänään syntymäpäivä. Ai, onneksi oikeasti tyttöbakteereja vähän hävettää. Jos sä saisit nyt toivon syntymäpäivälahjoa, mitä tulisi? Joo. En mä itse asiassa toivon mitään muuta, kun sitä saa viettää tän illan hyvien ystävien kanssa. Kyllä, mä päästän sut viettään. Kiva, kun sä kävit. Kiitos suuresti, kiitos. Videot, me saadaan se näyttää. Kyllä sieltä tulee. Hyvä, kiitos Ville. Ole hyvä. Mä pääsin pussaan.